tai aktivoitua verkkopankkia käytettäessä. Internetissä liikkuvan lapsipornon sensuroinnista on syntynyt kiivas väittely. Poliisin lapsipornosivustoista keräämä lista on nostattanut jyrkkää vastustusta. Vastustajien mielestä lista ei poista ongelmaa, mutta haittaa viattomien nettisivujen toimintaa. Poliisi on voinut reilun vuoden ajan suositella operaattoreille, että nämä estäisivät pääsyn internetin lapsipornosivustoille. Me käydään läpi näitä sivustoja. Perusaineistohan me saadaan meidän ulkolaisilta kollegoilta ja lastensuojelujärjestöiltä ja yksittäisiltä kansalaisiltakin. Jos se sisältää tällaista kuva-aineistoa, niin se joutuu listalle. Ja kun joutuu listalle, sivustolle ei enää pääse, vaan törmää tällaiseen poliisin suodattimeen. Eston käyttö on kuitenkin ainakin toistaiseksi operaattoreille vapaaehtoista. Esimerkiksi Sonera aloittaa eston vasta maaliskuussa. Tämä on ensimmäinen kerta, kun netissä liikkumista rajoitetaan Suomessa. Lakia on vastustettu äänekkäästi sananvapauden nimissä. Suurin osa lapsipornosta kieltää salaisissa verkoissa, joka ei näissä näy lainkaan. Sensuroimattomaa nettiä puolustavan yhdistyksen mielestä suodattimeen on joutunut viattomia sivustoja. Ja siellä on yksi hakukone, siellä löytyy japanilainen nukkekauppa, thaimaalainen keskustelusivusto, kaikkea aivan viatonta. Poliisin mukaan tämä ei ole mahdollista, koska he käyvät sivustot läpi ja tallentavat rikollisen aineiston. Mahdollista on kuitenkin se, että kielletty materiaali poistetaan sivustolta, kun poliisin esto huomataan. Yhtä mieltä ollaan kuitenkin siitä, että lapsipornoa vastaan pitää taistella, mutta millä keinoin, siitä kiistellään. Viestintäministeri asetti tänään työryhmän pohtimaan, miten suojella lasta internetin ja sähköisen median haitoilta. Ryhmän yhtenä tehtävänä on etsiä keinoja, joilla estää lapsipornon levittäminen. Kysymys on äärimmäisen vakavasta rikoksesta. Lapsiporno ei ole missään olosuhteissa sallittava ja se on myös sananvapauden osalta rajattu pois. Poliisin mukaan sensuurilista on tarpeen, koska netissä pyörivät kuvat voivat aiheuttaa uhreille ikuisia traumoja. Traumaattisinta tällaisille lapsiuhreille on tietoisuus siitä, että hänestä otettu kuva kiertää ikuisia aikoja tuolla netissä käytännössä kenen tahansa nähtävillä. Myöhemmin sensuurilistaan pitää ottaa kantaa myös eduskunnan oikeusasiamiehen, sillä poliisin listasta on tehty jo parikymmentä kantelua.